No niin, tervehdys. Sä oot ilmoittautunut Suomen parhaishistoriakurssille, eli viitoskurssille. Ja tämä kurssi suoritetaan verkossa täysin itsenäisesti. Ja tällä kurssilla sun tulisi hankkia Studion oppikirja. Ja jos olet päiväkoululainen tai muutoin oikeutettu ilmaisen oppikirjaan, niin silloin Helsingin Konepajan aikuislukio tämän kirjan sulle kustantaa. No nyt muussa tapauksessa hankit sen kirjan itse. Tuolla Classroomissa on tarkkaan kerrottu, tai täällä Classroomissa on kerrottu, että mikä se kirjan koodi on, miten se hankitaan. Muista vaihtaa se koulusi. Jos olet päiväkoululainen, niin tämän kurssin kohdalla, tämän oppikirjan kohdalla, niin kouluksi pitää siis vaihtaa Konepajan aikuislukio. Ja nyt sitten tällä kurssilla niin on siis Studiossa tehtäviä. Niiden Studion tehtävien idea on lähinnä vaan kertoa se, että sä oot lukenut ne kirjan kappaleet. Ne ei ole hirveän vaikeita, että ne on lähinnä vaan semmoista niin kuin kontrollia, että okei, kirja on luettu. Ne tehtävät, jotka sitten määrittää tämän kurssiarvosanan, löytyy siis täältä Classroomista. Ja niihin kannattaa panostaa, ja sä voit itse valita nyt, millä laajuudella kurssin suoritat. Täällä, nyt vähän vilkuuden tässä samalla tätä Classroomin oppimisalustaa. Täällä on aluksi kerrottu kurssin tiedot ja aikataulut. Sitten teemana Suomen esihistoria. Siellä on pakollinen aloitustehtävä, jossa esittelet itsesi. Sen lisäksi siellä on vapaa-valintaisia tehtäviä, joista valitset yhden. Sitten Keski-Aika-Suomessa teet 1–2 tehtävää. Ja nyt jos teet vaan yhden vapaa-valintaisen, niin kurssiarvosana ei voi muodostua kaksiseksi. Eli korkeintaan 7 on luvassa, jos teet vaan yhden tehtävän per osio. Eli suosittelen, että kun täällä annetaan mahdollisuus tehdä 1–2, että jos sulla on vähän kunnianhimoa tämän kurssin suhteen, niin tee mieluummin 2 tehtävää per osio. Jos 5–6 kelpaa, niin sitten teet vähemmän. Eli palkitsen tehdystä työstä. No sitten siellä on uskonpuhdistus ja Kustaa Vaasan aika 3. teemana, Ruotsin suurvaltakausi, vapauden ja hyödyn kausi ja sitten Venäjän vallan alku. Eli näitä varsinaisia niin kuin opetuskappaleita tai teemoja löytyy täältä 6 yhteensä. Täällä on kerrottu myös, miten arvosana muodostuu. Eli kun kurssi etenee, se voit jo seurata sitä, että minkälaista arvosanaa siellä on tulossa. Ja se voi sua kannustaa sitten tekemään myös vähän enempi niitä tehtäviä. Kurssilla tehdään paljon videotehtäviä, ja videotehtävien idea on se, että sä itse kerrot omin sanoin kysytyn asian. Et lue suoraan paperilta, et lue suoraan screeniltä, ei mitään tekoälyn suoraan tuottamaa tekstiä. Sä itse kerrot sen. Ikään kuin kertoisit kaverillesi, mitä sä oot tehnyt viime viikolla. Mä huomaan aika äkkiä, kun se on sellaista tekstiä, joka ei ole niin kuin sun sisäistämää, vaan ulkoa luettua. Eli kun teet sen lyhyen videon, niin sun pitäisi niin kuin kyetä kertomaan asia omin sanoin. Ja tämä on vähän semmoinen, että en vaadi mitään oikeakielisyyttä siinä. Sä voit välillä ihmetellä ja miettiä ja mikään ei estä sua katkaisemasta sitä videoa, välillä jakamassa sitä osiin ja niin edelleen. Idea on kuitenkin se, että sä kertoisit, mitä sä oot oppinut kysytystä aiheesta. Ja nyt tämmöisellä niin kuin plagioinnin ja tekoälyn niin kuin käyttämisen aikakaudella, niin mä oon aika tarkka siitä, että sä oot niin kuin itse omaksunut sen asian. Ei haittaa, että sä oot sen lukenut Wikipediasta, mikäs siinä. Ei se haittaa, jos Wikipedia on sun lähde ja oot oppinut sen sieltä, niin hyvä. Mutta ei niin, että papatat jotain semmoista, mitä et itsekään sitten ymmärrä, mitä papatat. Eli idea on se, että lisäisit niin kuin omaa tietämystä ja omaa ymmärrystä tästä Suomen historian aikakaudesta tai siitä kysytystä aikakaudesta. Ja tutustu siis huolella oppikirjaan. Täältä Classroomista löytyy hyvin paljon linkkejä, jos sun tapa
opiskella on vaikka videoiden katsominen, niin täältä löytyy paljon hyviä opetusvideoita, jotka kyllä auttaa sinua alkuun tämän kurssin suorittamisessa. Varaa tähän jonkun verran aikaa. Eli samalla tavalla kuin lähikursseilla niin on varattu aikaa, niin kyllä mä suosittelin 1–2 tuntiin, että varaisit viikossa tämän kurssin suorittamiseen. Ajattomalla ajalla sä et tätä kurssia saa suoritettua. Mutta tämä ei myöskään niin kuin vaadi ihan mahdottomia. Eli käytä aikaa ja opiskele silloin, kun henki puhuttelee. Älä opiskele väsyneenä, älä opiskele, jos sä teet 2 asiaa yhtä aikaa. Eli keskity siihen, mitä teet. Ja tämmöisillä niin kuin ideoilla niin toivotan sulle niin kuin kivoja, mielenkiintoisia hetkiä Suomen historian parissa. Ja ei muuta kuin moi moi. Ja tosiaan minuun saa yhteyttä sitten Vilmo viestille ja tosiaan sanotaan vielä nimi tähän päätteeksi. Eli olin siis Turunen ja olen edelleen Turunen Perttu. Ja täältä Konepajan aikuislukiosta, mutta sitten tavoittaa ihan fyysisestikin, jos tulee sitten tarvetta. Tervetuloa myös muille historian ja yhteiskuntaopin kursseille tänne Konepajan aikuislukioon. Moi!